On erittäin kummallista, että jotkut vähättelevät sitä tuhansien rakettien tulvaa, mikä Israeliin on suunnattu jo 10 vuoden ajan. Israelin siviilit joutuvat elämään kaiken aikaa pelossa. Milloin rakettia tulee ja heidän tulee olla valmiina suojautumaan, tämä ei voi olla vaikuttamatta monen elämään. On suoranainen ihme, että nämä raketit eivät ole saaneet aikaan hirveän paljon tuhoa. Rautakupoli, ohjusjärjestelmä, joka Israel on kehittänyt, on ollut pelastamassa monesti kuolemalta ja tuholta. On olemassa myös vielä toinen todella vahva suojamuuri. Sillä psalmissa